se on sitten taas tietysti Tapio T täällä taas. Terve, moro, hei! Olisi pieni iltalenkki Ralehkilla luvassa. Huoltolenkki, niin sanoakseni. Siinähän tämä on tämä koko komistus. Graveli-asetuksilla edelleen. Continental Racingit alla. Näillä on tyytyväisesti tämä kevät paineltu niin hiekalla, soralla, maastopoluilla kuin asfaltillakin. Ja hiirenluukku kevät jatkuu. Semmonen 200 kilsaa ralehkiajeluita tälle vuodelle. Mä kävin tuossa menneenä viikonloppuna ajamassa. Ajelin vähän tavanomaista nopeampaa ja pistin tavanomaista isompaa pykälää tuohon käyttöön. Ja sitten aina kun niillä isommilla pykälistöillä polkasin vähän voimakkaammin, niin rupesin tuota keskiöstä kuulumaan grunts grunts, raks raks. Ai, kalliita ääniä. No mähän sitten panin vähän pienempää pykälää ja ajelin semmoista normaalia vauhtia, jotain 19-20, mitä mä yleensä rauhallisesti ajelin. Sitten taas hetken päästä ajattelin, että toistetaan tämä koe. Mitä tapahtuu, kun pannaan isompaa pykälää silmää ja ajetaan lujaa. Kuuluu grunts grunts raks raks. Mä mietin, mitä mä tämän kanssa teen. Sitten mä laskeskelin, että joulukuulta 22 on tullut mittariin jo semmonen pikkusen päälle 2000 kilometriä, niin nyt lähdetään käymään pyöräliikkeeseen ja pujotetaan tämä yksilö tuonne pyörähuoltoon täysin huollettavaksi. Tää ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Sattui vaan sillä tavalla, että oli mukavasti aikoja jäljellä tuolla luottopyöräliikkeessäni, missä luotan, että tämmöistä retroyksilöä osataan kohdella juuri oikealla tavalla. Asiantuntevin ottein. Ne on kalliita ääniä semmoset. Klik klik, raks raks, box box. Siinä jos vaikka pirkaa yöpyöräilyä aikana leikkasi keskiö kiinni, niin kuin kävi kerran yhdessä retropiankisa melkein 10 vuotta sitten. Ei olisi kiva. Tuli vaan mieleen, että toissa huollon jälkeen, eli edellistä edeltävän jälkeen vedin semmosen 5000 kilsaa sen huollon päälle. Ja nyt on vasta semmonen 2 tonnia. Ja nyt jo naksuu. Mä mietin, että saattaa olla jotain tekemistä asiakas sillä, että tässä on nyt ollut parit talviajot. Eli yhtään en ihmettelisi, jos vaikkapa sinne olisi keskiöön päässyt jotakin suolan ja sohjon ja hiekan sekaista lilliä, joka siellä nyt tuota menoa vähän sotkee. Tietysti onhan tuo ollut kovaa ajoa. Tämä 2000 kilsaa, mitä nyt on ajettu. Siellä on ollut hiekkaa ja mehtäpolkuja, asfalttia. Kaikkea preventistä kuntolenkkiä. Rihtauskin saattaa olla paikallaan. Tuossa nyt varmaan pystyy vähän kuulemaan, minkälaista naksunaa tuo keskiö oikein pitää. On sieltä kovempaakin naksunaa kuulunut sillä tätä edeltävällä lenkillä. Tulee mieleenkö yhtenä sateisena heinäkuun loppupuolen maanantaina käytiin tämä ostamassa yhdestä kalajokisesta urheiluliikkeestä käytettyjen pyörien telineestä. Silloin kyllä naksuja vipatti pyörässä vielä pahemmin. Sen sitten laittoi kuntoon yksi kalajokinen kylämekaanikko, joka oli kalajokisten pyöriä siihen mennessä korjailu jo varmaan 50 vuotta. Maanantaina siis tehtiin kaupat pyörästä ja torstaina tämä
legendaarinen kylämekaanikko oli laittanut pyörän suht siedettävään kuntoon. Käytikö ne tuupikumitkin ostamassa yhdestä toisesta liikkeestä ja pyydettiin mekaanikkoa ne sitten asentamaan samalla. Oi aikoja. Tuosta sateisesta heinäkuun maanantaista tulee tänä vuonna kuluneeksi 23 vuotta. Aika lentää. Nyt alkaa 10. kesä, kun Ralehkilla ajelen sen kaltaisena kuin se on totuttu näkemään vuodesta 2015. Ruokarobotti asiaa. Tähän kivasti mutkan kautta tuli tuommoinen ehkä 6 kilsaa rauhallista iltalenkkiä samalla kun siis tätä pyöriä tuonne kuskailen. Junalla takaisin ja huomenna hakemaan toivottavasti priimakuntoinen Joop Zoetemelkki. Jos Joop Zoetemelkki kahtelee tätä kesäistä Ralehki-vlogia, terveisiä Joop Zoetemelkille. Kuka tietää? Kangasalla oli retrokilpuritapahtuma tuossa männä viikonloppuna. Terveisiä kaikille, jotka on olleet osallisia tämän hienon tapahtuman kanssa. Se ei mun tapahtumakalenteriini oikein istunut, kun edellisenä viikonloppuna oli se 400 yritys. Sitten oli vapaa viikonloppu ja nyt tulevana viikonloppuna on 200. Mä haluan jättää huiliviikonloppuja väliin. No. Ketjut menee vaihtoon, vitospakka menee vaihtoon, jarrupalat vaihtuu, keskiötöitä tiedossa aika varmasti, rihtailua. No mutta mitäpä muuta vielä. Mä näin hyllysä katorskineja. Sinne menee nyt sitten meikäläisen tahdosta 3-2 katorskinit niin etten kuin taakse. Mutta jottei loppus väkertely tekeviltä käsiltä kesken, mennään sillä meiningillä, että minä maksan, mekaanikko tekee. Niin laitetaan vielä lokasuojat kaupan päälle, ettei ja taakse. Sitä kun on kuitenkin paljon tommosia kurakeikkoja ajeltu. Se on ollut armoton hinkkaaminen tuossa pyörässä aina, että puhtaaksi saadaan. Vaan jo riittää hinkkaaminen. Jos mä muistin oikein, niin tuossa oli ruokakauppa viimeksi kun mä kävin. Ei oo enää. Mä olisin halunnut bannaania. No, ei sitten. Ei osteta bannaania Tapanilasta. Mekaanikon luona vieraille aina on kestopuheenaihe tuo Ralehkin takavaihtaja. Mitä sen kanssa tekisi sitten, kun molemmat rissapyörät on aivan hain hampaalla. Kaverihan veti sieltä pakasta esille jonkun retrovaihtajan, aivan priimakuntoisen jostakin, olisiko oli 90-luvun maantiekilpapyörästä, joka kans tommosia runkoputkiviputyyppisiä tottelee. Sano, että se liikkuu siihen suuntaan, mihin liikkuu vaijerikin. Hyvin sanottu. Kysy multa kans, että et oo koskaan ajatellut, että uudempaa pyörää hommaisit. Mä sanon, että mä oon niin pitkään nyt tuolla ajellut 10. kesä lähössä tänä vuonna. Ei oikein osaa vaihtaa, kun sitä on mieleisen itselleen tehnyt ja teettänyt. Kyllä taas maailma makaa tasapainobalanssissa. Pyöräilyvlogi pannaani on syöty.
Jäi vähän mieleen pyörihin tuo mekaanikon lausahus. Tää onko ajatellut koskaan uudempaa pyörää hommata? Varmaan ihan mielenkiinnosta ja uteliaisuudesta kysyi, kun hän on saanut tuota ralehkia yhden jos toisen kerran työksensä rassailla. Tänne päin matkatessa tuli mieleen semmonen ajatus, että kauheasti kiehtoo kaikki tarinat ja taustat esineissä ja tapahtumissa ja asioissa ja ihmisissä ja sillain. Jos nyt vaikka rajataan aihetta tuohon fillariin. Sillähän on ollut aika 20-vuotinen historia ennen kuin minusta on tullut sen omistaja. Että ken lie on se kaveri mahdollisesti Kalajoelta tai muualta päin Pohjois- tai Keski-Pohjanmaata, joka sillä on ajellut ennen kuin se on päätynyt erään kalajokisen urheiluliikkeen käytettyjen pyörien telineeseen myytäväksi. Ehkä se, että siinä on vähän mystiikkaa. En tiedä kuka sillä on ennen mua ajanut. Ken on saanut sen aivan romukuntoon kuin millaisessa se silloin reilu parikymmentä vuotta sitten ostettiin. Se oli kyllä sen ralehkin tarinassa semmonen käänteen tekevä asia, kun laitoin sen 9 vuotta sitten suunnilleen nykyisenlaiseen kuntoon. Toki muodonmuutoksia on tässä melkein 10 vuoden aikana tullut. Mutta kun se on käyttöentisöity, sitä on käytetty. On syntynyt tarinoita niistä hetkistä, kun sillä on ajettu. On jäänyt kerrottavaa. Nyt kun siihen tulee ne lokaarit, eipä haittaa enää sajeessa, että samalla tavalla kuin edellisillä kerroilla, kun pyörä on ollut yltäpäältä kurassa ja sitä on saanut tuntitolkulla hinkata puhtaaksi. Mä sanoin, että tämän muodonmuutoksen seurauksena syntyy lisää ajohalua, kun on ne lokaarit. Syntyy lisää hetkiä, kun syntyy niitä tarinoita. Nyt kahvinkeittoon pullan syöntiin. Palataan huomenna asiaan mahdollisesti, kun pyörä on saatu valmiiksi ja katsotaan, minkälaista jälkeä ovat tehneet. Jatketaan silloin. Sillä tavoin kului 1 päivä. Se on kuulkaas ihmiset, hyvät ystävät, toiminta nopeata kuin ammattilaiset asialla. Nyt on kello 4. Mä oon hetki sitten päässyt töistä. Kävin kotoa yhden pannanin nappaamassa ja nyt mä oon lähdössä asemalle ja ajelen pari pysäkkiä tonne Tapanilaan ja käyn sieltä sen pyöräni hakemassa. Se pitää ralehkissa olla täyshuolto tehtynä ja asennettuna niin lokasuojat kuin uudet jarrupalat, kuin uusi ketju, kuin uusi takahammasrataspakkakin. Odottavat fiilikset. Tarkoitus ajella joku kuntolenkin tapainen 6-7 kilsaa sieltä vähän mutkan kautta kotiin ja tunnustella, miltä tuo vanha fillari tuntuu. Old Bike Day, eli OBD. Vastavetona kaikille NBDlle, eli New Bike Daylle. Pitääkö kukakin semmosia pyöräpäiviä tietystikö tykkää? Katsokaapas. Siinä on nyt lokaarit. Ei ole ainakaan ennen mun aikana tässä ollut. Eli huollot tehty ja tietyt kulutusosat vaihdettu. Näitä minä nyt kannan tässä mukana, niin kotimatkaa ajan. Pieni kompromissi siinä oli jouduttu tekemään, kun oli väännetty 3.2 vanteelle. Sitten niitä yritettiin 3.2 gaattorien kanssa asentaa noiden lokaarien kanssa, niin eihän onnistunut. Olivat joutuneet vaihtamaan
2 kasit siihen tilalle. No me oltiin tietenkin sovittu, että 2 kasitkin siihen tarvittaessa saa laittaa, niin siinä ei mitään semmoista ristiriitaa syntynyt huollon odotusten ja tuloksen suhteen. Tuossa kun asfalttia pitkin ajelin tänne tulemaan tuolta Tapanilasta näille nurkille semmosen mitähän reilu 2 kilsaa. Kyllähän se asfaltilla rullaa niin kuin unelma, eikä ne ole 2 kasit hiekkatielläkään pahat oo. Tietysti näillä nyt on tottunut vähän semmosen pehmeämpään ja ehkä jopa vähän hitaampaakin kyytiin näillä. Mitkä nämä nyt oli? Mikä muista? Race Kingit. Cyclorossi-renkaat. Tämä nyt tietysti tarkoittaa sitä, että kun ne mahtuu vaan 2 kasirenkaat, niin lokareitten kanssa ei mene tämmöiset, mitkä mulla nyt olkapäällä roikkuu. Ja loppuu talviajelut. Onneksi on kesä. Jääkö nyt kevät virallisesti taakse? Toukokuun 29. vuonna 24 alkakoon viimeinkin tämä hiirenloukku kesä. Sliksit renkaat alla. Eli pyörän tarina jatkuu. Ja pyöräilytarinat jatkuvat. Minä maksoin ja mekaanikko teki. Siitä mekaanikolle kiitos hienosta työstä. Nyt hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua siitä, että kahtelit tämän pyöräilyaiheisen videon tekeille. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takuu varmasti tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa.